Niin olisikohan siis aika myös kieltää lailla murtomaahiihto? Murtomaahiihto Niin. lailla kiellettäväksi? Ei missään tapauksessa. Minä tiedän tuohon Koska vastauksen. siitä saat ihan samanlaisen tunteen. No, Niin, tämä tulee vähän jälkijunassa, mutta mä haluaisin kommentoida poliisimiehen kommenttia siitä, että... Sirkka Linder, sinä olet käyttänyt kannabista jo 70-luvulta lähtien. Pitää paikkansa. Miksi? Siksi, että kannabis myöskin vapauttaa, mutta sen lisäksi siinä on paljon muuta positiivisia tuntemuksia. Mä vertaisin sitä lähinnä murtomaahiihtoon. Murtomaahiihdon aikana, mä rakastan hiihtämistä, niin mä saan semmoisia endorfiineja kroppaani ja musta tuntuu siltä, että ettei tällä tule ikinä, voiko se ei ikinä loppuisi. Ja mä saatan huohottaa, miten ihana. Ja siis jotain samantapaisia aistinautintoja tunnen myös, kun olen polttanut pilveä.